rohkeasti rokotuksiin. Viime päivät ovat osoittaneet jälleen kerran, että koronan suhteen ei kannata tuudittautua väärään turvallisuuden tunteeseen. Varotoimenpiteitä on syytä jatkaa, vaikka rintamalla olisi rauhallista. Ja kyllä, korona voi tarttua myös lähipiirissä. Juuri siellä, missä on tottunut olemaan turvassa. Tornionlaakson seutukuntaan tippuu rokotteita hitaasti, mutta pieniä nytkähdyksiä lukuun ottamatta melko tasaisesti. Rokotteet jaetaan sitä mukaan, kun niitä saadaan. Rokotukset etenevät THL:n määrittelemässä järjestyksessä, joten voimme olla sen suhteen rauhallisin mielin. Meidän vuoromme tulee vielä. Ohituskaistalle pyrkijöitäkin kuulemma on, mutta he joutuvat odottamaan vuoroaan, kuten kaikki muutkin. Onneksi, sillä kun ihmiset ovat muutenkin huolissaan ja peloissaan, olisi kerrassaan onnetonta joutua aprikoimaan vielä sitäkin, mitkä moninaiset asiat pärstäkertoimista alkaen voisivat mahdollisesti vaikuttaa rokotteen saamisen ajankohtaan. Keskustelu rokotteiden turvallisuuden ympärillä velloo edelleen yhtä kiivaana kuin ennenkin. Maailman terveysjärjestön vakuutukset eivät auta, kun virologian todelliset asiantuntijat esittävät sosiaalisessa mediassa omia luulojaan ja epäilyksiään varmana tietona. Mitä WHO tai THL voisivat muka tietää rokotteista? Keskiviikkoaamun aamu-tv:ssä olivat haastateltavina HUSin toimitusjohtaja Juha Tuominen ja rokotustutkimuskeskuksen johtaja Mika Rämet, jotka arvatenkin tietävät rokotekysymyksistä jotakin. He totesivat yksissä tuumin, että Suomessa on annettu 130 000 AstraZenecan rokoteannosta ja Britanniassa 11 miljoonaa. Kummassakaan maassa ei ole voitu todentaa veritulppariskin kasvua. Kun vielä tiedetään, että koronaan sairastuminen lisää veren hyytymisriskiä, rokotteen hyödyt ovat molempien mielestä valtavan paljon haittoja suuremmat. Sekä Tuominen että Rämet totesivat, että rokottamista koskevat päätökset täytyy tehdä tiedon perusteella, ja siihen huoleen vastaa Euroopan lääkevirasto EMA. EMA tekee parhaillaan lisätutkimuksia, joiden tulokset julkistetaan tänään torstaina. Tuominen ja Rämet eivät kumpikaan ole vielä saaneet rokotetta, mutta aikovat ottaa sen heti, kun tulee heidän vuoronsa jonossa. Veikkaan, että tämä tieto nostaa pintaan salaliittoteorian jos toisenkin, mutta totuus lienee se, että ohituskaista ei todellakaan ole, ei edes alan johtajille.